No niin, ensimmäinen. Ja kurssihan tietysti alkaa siitä, että höpistää vähän oliohjelmoinnin ajatusmaailmasta. Eli meillä on erilaisia ohjelmointiparadigmoja olemassa. Ja itse ohjelmointihan on jo aika vanha juttu, eli tietokoneita nyt on ohjelmoitu vähintään sellainen 50 vuotta. Ikävästi mulla flunssa ja tuota. räkää kurkussa. Mut jatketaan. Eli siis 60-luvulta eteenpäin on ohjelmoitu koneita ja silloin on kehitetty jäsentelemätöntä ohjelmointia, proseduraalista ohjelmointia, modulaarista ohjelmointia, poliohjelmointia ja funktionaalista ohjelmointia. Kaikki nämä ohjelmointiparadigmat on vanhoja, ne on kehitetty jo aikoja sitten, mutta että niiden pintaan tulemisessa on kestänyt hetki. Eli siis oliohjelmointi lähti nousuun tuossa 80-luvun lopulla ja 90-luvun puolessa välissä siitä tuli se the juttu, eli de facto tapa ohjelmoida. Ja tällä hetkellä funktionaalinen ohjelmointi on aika nosteessa, mutta ei vielä ole oliohjelmointia päihittänyt, jos sitä koskaan tulee edes tekemään. Funktionaaliselle ohjelmoinnille löytyy erilaisia kieliä, kuten Haskell ja Java-pohjainen Scala. Mutta ei se henkilökohtainen mielipide on, että ei ole mitään niin kuin yhden paradigman ratkaisu ei välttämättä kaikkein paras, eli oliohjelmointi on erittäin hyvä tuollainen perusohjelmointitapa. Sen lisäksi me tarvitaan joissain tilanteissa, on hyödyllistä käyttää proseduraalista ohjelmointia ja miksei myös funktionaalista ohjelmointia. Mikään ei estä näitä siis sekoittamasta keskenään, se ei ole mikään ongelma. Se ei ole siis sama asia kuin käytettäisiin ruotsia ja englantia sekaisin, vaan ohjelmointiparadigmat on ihan ok. No, eli siis oli ohjelmointia. Tarkoitus on oppia ymmärtämään oliopohjainen ajattelutapa ja sen käsitteet ja soveltaa näitä käytännössä esimerkiksi C++:n avulla. Ja kukahan vatipää tänne nyt on vielä jättänyt tuollaisen C++-termin nyt. Nyt menee vähän tota riskin puolelle. Joudutaan käydä muokkaamassa se kalvo, kun se eikä se täällä nyt tietenkään ole täällä näin. Voi. Täällä vaan meikän Facebookit pomppii. Yritin välttää sitä, ettei mitään niinku vahinkoja sattuisi, niin pidän täällä Born-moodissa tätä selainta, mutta eihän se nyt onnistu. Voi. No niin, no nyt jatketaan. Eli siis uusi ajattelutapa pitäisi oppia. Ja ei siis pelkästään uutta ohjelmointikieltä, vaan me muutetaan se ajattelutapa siitä, mitä on opittu ohjelmoinnin perusteissa ja käytännön ohjelmoinnissa. Siellä me on ohjelmointu proseduraalisesti. Se koodi on mennyt vaan ponks, periaatteessa ylhäältä alas. Oliohjelmointi tuo siihen vähän lisää. Ikävästi on limaa kurussa. Eli siis tämä on periaatteessa Lutillani kolmas ohjelmointikurssi, eli opiskelijoilla teillä on jo siis taustalla se, että te osaatte ohjelmoida. Se ei ole ongelma. Tiedätte, mikä on for-silmukka, while-silmukka. Tiedätte sen, että tiedostosta voi lukea tavaraa ja tiedostoa voi kirjoittaa jotain tällaista. Nyt me vaihdetaan ohjelmointikieltä ja nimenomaan me vaihdetaan sitä tekniikkaa. Sitten tässä nyt on myös tietysti tiedonrakenteet ja algoritmit, joka käydään proseduraalisesti C:llä. Se on matalan tason ohjelmointia, niin kuin tämä käytännön ohjelman kurssikin on. Sen lisäksi on www-sovellukset. Siellä nyt ei ole yhteen kieleen rajattu. PHP, Python, Ruby on varmasti ihan valideja. Nämä kaikki kielet tukee oliopohjasta sovelluksen rakentamista, mutta myös proseduraalista, jos niin haluaa. Mutta
sekä PHP, Python että Ruby on kaikki niitä pääsääntöisesti käytetään olio orientoituneesti. Mutta tällä kurssilla me käytämme Javaa. Miksi Java? No, Javahan on periaatteessa puhdas oliokieli. Javasta meiltä löytyy esimerkiksi int, muuttuja tyyppi, eli kokonaisluku. Tämähän on nyt C:stä tuttu ja C++:sta tuttu juttu. Eli sieltä löytyy int, joka ei ole olio. Sieltä löytyy float, joka ei ole olio. Näitä lukuun ottamatta kaikki muut on olioita, eli Java on lähes täysin puhdas oliokieli. Mikä parasta, niin Javalla on oikeastaan hyvin vaikea ohjelmoida tolleen proseduraalisesti, eli se niin kuin ikään kuin pakottaa ohjelmoijan olio-ohjelmointiin, ja siitä syystä se on erittäin hyvä. Java on nyt sellaista 20 vuotta vanha kieli, siitä on nyt tullut useita versioita. Ykkönen tuli 95 hyvin nopeasti, 1.2, 1.3, kai siellä 1.1kin oli, mutta nyt mennään 1.8. Java 8. Eli kieli kehittyy koko ajan. Eli suurimmat kehitykset on tapahtunut oikeastaan tuolla graafisten käyttöliittymien puolella. Eli silloin kun Java ilmestyi, niin sen graafisen käyttöliittymän rakennustyökalut oli aika heikot. Mutta niitä on nyt sen jälkeen tullut useita erilaisia vaihtoehtoja. Ja tälläkin kurssilla sitten Java FX:ää myöhemmin käpistellään. Toinen mikä on muuttunut, niin myös Javan sieltä tietorakenteet, niin sinne on tullut uusia ja vanhoja on dumpattu. Ja tällaista pientä kehitystä, niin kuin muissakin ohjelmointikielissä. Tämä kurssihan oli ennen C++:lla. Ja se nyt oli ihan ok sekin, mutta Java on tietyissä tapauksissa parempi, siihen palaamme myöhemmin. Javahan oli silloin 20 vuotta sitten niin kuin the internet-kieli, mitä nyt ei enää ole. Kaikkihan vihaa sitä, jos meillä on jossain joku Java-appletti tai verkkopankki tarvii Javaa tai joku muu tietoturvareikä, vaan vuotaa. Kännykkäsoftat tehtiin ennen, ne oli Java-appletteja vaan, pieniä Java-sovelluksia Nokian puhelimille tuossa vielä kymmenisen vuotta sitten. Nykypäivänä Javaa käyttää aika paljon palvelujen puolella, eli jos me halutaan ohjelmoida jotain verkkopalveluita, se siis toimii selaimessa ihan niin kuin Facebookikin toimii, mutta se serveripuolen koodi voi olla koodattu Javalla tai PHP:llä. Facebookihan nyt oli tietysti PHP:llä, ei Javalla. Twitter on käsittääkseni Javalla, voi muistaa väärinkin, mutta joku korjaa. Sen lisäksi Javaa käytetään hyvin paljon myös niin kuin tuollaisissa, no esimerkiksi tulostimissa. Eli meilläkin koululla nyt on kaiken näköisiä tulostimia, missä pyörii Java. Ja joskus se Java siellä sitten myös kaatuu. Tällaistakin sattuu käymään. Lisää Javasta. No siis Javahan on syntaksillaan, Java on periytynyt periaatteessa C++:sta. Siitähän se on laajennettu. Tai no ei nyt laajennettu, mutta syntaksi on hyvin samanlainen kuin C++, koska PHPkin pohjaa vastaaviin, niin Java, PHP, C++, syntaksi on aika samanlaista. C:n syntaksi on ok, se on suht samanlaista kuin Javassa, mutta C on taas niin kuin filosofialtaan, ajatusmaailmaltaan erilainen. Sitten meillä on Python, joka on syntaksiltaan ja ajatusmaailmaltaan aivan erilainen kuin Java. Ja JavaScriptillä ei ole mitään tekemistä Javan kanssa. Ne on kaksi täysin eri asiaa, tämä pitää nyt muistaa. Eli tällä kurssilla opetellaan koodaamaan Javaa. JavaScriptia voi sitten oppia tuolla www-sovelluksissa ja muualla. Java on vahvasti tyypitetty kieli, samalla tavalla kuin C. Eli meillä on joku muuttuja, sillä on tyyppi. Se on int, se on float, se on string. Se on auto, se on jotain, mutta se ei ole vaan jotain, niin kuin Pythonissa me voidaan olla muuttuja, kun me sijoitetaan ensin kokonaisluku ja sen jälkeen sinne tungetaan auto tai liukuluku tai vastaavaa. Ei näin. Java on vahvasti tyypitetty kieli. Samoin kuin C ja C++. Python ja PHP on löyhästi tyypitetty. Java ajetaan omassa virtuaalikoneessa, eli Java
Jäämän kautta ei periaatteessa pitäisi päästä niinku käyttöjärjestelmän tasolle, eli sillä ei pitäisi pystyä tekemään mitään tietoturvaongelmallista juttua, koska se pyörii omassa hiekkalaatikossaan. Jos me tehdään Androidille softaa, niin se on Javaan perustuva. Androidin dalvikki on perustuu Apachen tekemään virtuaalikoneeseen. Eli Android on niinku sellainen Java-ympäristö. Joo, se varmaan ihan validi termi. No, sitten oli ohjelmointisto. Eli siis nyt jos on taustalle, jos se kun on taustalla pelkästään niinku proseduraalinen ajatusmalli, niin tämä oli ohjelmointihan on täysin eri juttu. Se opettelu ja filosofian sisäistäminen vie aikaa. Ja aivan varmasti, kun lähtee ensimmäisiä tehtäviä tekemään, niin pää on pyörällä, ei sille maha minkään. Muistan itsekin, kun tätä kurssia joskus aikoinaan kävin, niin kyllähän siinä vähän aikaa miettii, että hetkinen. Mutta ohjelmoimaan oppii ohjelmoimaan, se on ihan fakta, että ei se ole kielestä kiinni tai filosofiasta kiinni. Kun tarpeeksi ohjelmoi, niin sen oppii. Joten viikoittainen treenaus ohjelmoinnin parissa, niin tämä mielen virkeänä, koodikäden herkkänä. Yhdessä illassahan näitä asioita ei suoranaisesti voi oppia. Tai jotain voi oppia, mutta se koko homman sisäistäminen ei yhdessä illassa nyt suoranaisesti onnistu. No, hypätään vähän asiaa. Mitä tämä oliohjelmointi nyt voisi olla? Jos me verrataan vaikka kasvihuoneen hoitamista, perinteisellä ohjelmalla käytetään siinä nyt sitten C-tä tai Pythonia, ja sitten mennään tuollaiseen oliopohjaiseen ohjelmaan, missä näin sitten käytetään Javaa. Nämä mun luentokalvojen koodit on vähän tuollaista pseudokoodia, että se nyt on Javan tai sen näköistä, mutta kyllä se nyt selvän saa. Ei suoranaisesti välttämättä käänny. No, meillä on siis ajatus kasvihuoneesta. No, siinä on tietysti monenlaisia toimintoja. Me voidaan säätää lämmitystä pienemmällä, suuremmalla. Avata jotain ikkunointia, jolloin ilma kiertää tehokkaammin. Ehkä tarvitaan vähän tiukempi kosteusprosentti jollakin paprikoilla. Ei mitään kärryä asiasta, mutta leikitään, että paprikat tarvii enemmän kosteutta. Niin tällaisille pitää olla kaikennäköisiä säätöjuttuja. No, se, siis Suomessa, kun talvella kasvihuoneessa jotain kasvatellaan, niin sitä täytyy lämmittää. Ja meillä on pannuhuoneessa polttimot. Mitähän ne polttaa? Ne polttaa jotain vihreitä tietysti, mitä hiiltä eikä öljyä nyt ainakaan polteta. Eli mitäs me voitaisiin siellä polttaa? Poltetaan etanolia. Teekkarilta on jäänyt vaikka fuksisuunnistuksesta. Viinaa useampi 1000 litraa yli mennyt vanhaksi, niin se voidaan polttaa siellä kurkkukasvihuoneessa sitten pois. No niin, ja sitten voidaan tietysti viilentää tätä kasvihuonetta sammuttamalla polttimo, ja sitten ehkä mahdollisesti avataan niitä kattoluukkuja, mikä ei nyt välttämättä talvella ole se fiksuin temppu, mutta joskus kesähelteellä voi olla ihan ok. Eli tällainen on tämä meidän keissi, kasvihuone tässä, ja jos me korttaisiin seillä, niin mitä siitä tulisi? No siitä voisi tulla jonkunnäköinen tällainen näin. Eli meillä olisi yksi greenhouse.c-tiedosto, missä nyt olisi muutama funktio. Meillä olisi niin kuin lämmön vähennys. No siis, jos me haluttiin sitä lämpöä lisää, meidän täytyy se viinaa polttava kattila tekata päälle. Eli täällä funktiossa tehdään jotain, mutta sitten siellä myös lopulta laitetaan se kattila tulille, sitten meillä on se funktio, millä laitetaan kattila päälle, ja meillä on joku funktio, millä laitetaan kattila pois päältä. Tämä on jonkunnäköinen pääohjelma, jossa meillä on tilatietoa, me kerrotaan, että lämpö on päällä, ja sitten meillä on jonkunnäköinen valikkorakenne, ja sitten jos me tarvitaan lämpöä, niin laitetaan toi, tai kutsutaan tuota more heat funktiota, joka sitten kytkee, tekee jotakin omia juttuja, ja sitten lopulta kytkee sen kattila myös tulille ja laittaa, että on heat is on, muuttujan arvo on 1, eli tässä tapauksessa true. Eli tämä on tällainen ihan simppeli, eli eipä tässä nyt hirveästi kummempaa. Kyllä nyt on limaa kurkussa, voi.
Eli tää nyt on, tää voisi niin olla no, käytännön ohjelmoinnista tuttua. Tuttua huttua. Mutta, minkälaisia ongelmakohtia tässä on? Eli pääohjelman on mahdollista kutsua boileron-funktiota ilman, että more heat-funktiota kutsutaan. Se on ihan totta. Täällä on tällainen funktio, mitä voidaan kutsua tässä näin. Täältä ihan mistä vaan, ei se, sitä ei ole estetty mitenkään. Eli siis voi käydä niin, että me kutsutaan siis tätä boiler on funktiota ilman, että me käydään muuttamassa tätä heat is on muuttujan arvoa. Ja se voi jossain tapauksessa tarkoittaa sitä, että se kasvihuoneessa kattilat huutaa punaisena, mutta kasvihuoneen omistaja esimerkiksi saa ollenkaan tietoa, että siellä on niinku lämmöt päällä, koska se heat is on muuttuja ei ole laitettu arvoa yksi. Ja no siitä sitten seuraat kurkut kuolee. Tämä kurkun tuottajalle iskee sitten konkurssi. Mikä on ikävää tässä maailmantilanteessa, kun kurkuthan ei hirveästi maksa mitään, mutta vettähän on 97% tai jotain sitä luokkaa. No nyt tulee taas mieleen maita homeopaattisia juttuja, mutta jätän sanomatta. No voitaisiko tätä sitten ratkoa sen tarjoamilla ratkaisuilla? No, totta kai voitaisiin. Jos Linus Torvaldsilta kysyttäisiin, niin se ainut ratkaisu voitaisiin toteuttaa siellä. Että mitään muuta ohjelmointikilöä ei voi käyttää. Mutta me voitaisiin tässä nyt lähteä ajattelemaan tätä asiaa niin kuin tälleen oliomaisesti. Ja me piilotetaan tässä kattila ihan kokonaan sinne kasvihuoneen taakse. No sisälle. Ei nyt viedä saunan taakse mitään. No mitäs me tehtäisiin sitä oliopohjaisesti? Eli me tehdään nyt luokat. Meillä on luokka. Luokka. Kasvihuone. Ja sitten meillä on luokka kattila. Ja nyt täällä pääohjelmassa me tehdään uusi kasvihuoneolio. Ja sitten jos sitä lämpöä tarvitaan, niin me kutsutaan kasvihuoneen more heat metodia, eli jäsenfunktiota. Ja meillä on täällä kasvihuoneen sisällä me on rakennettu sitten se kattila. Ja sitten meillä on täältä metodi more heat, mitä täältä kutsutaan. Täältä tehdään taas jotain taikoja ja laitetaan se kattila päälle. Eli kutsutaan tätä kattilaolion on metodia, eli jäsenfunktiota. Ja merkataan tänne, että tämä lämpö on päällä. Eli pannuhuoneen poltin on kätketty kasvihuoneen sisään. Eli nyt jos meillä on joku fuksi koodaamassa ja se käyttää tätä kasvihuoneen luokkaa täällä, sitten fuksi siis koodaa täällä pääohjelmassa ja se käyttää näitä valmiita, niin sillä se tietää, että on olemassa tämä kasvihuoneen se osa tai pystyy käyttämään ainoastaan tätä, eikä pysty sitten siis vahingossa laittamaan tätä kattilaa päälle. Eli tässä me tullaan yhteen oliohjelmoinnin peruspilareihin siihen, että me voidaan tälleen kätkeä tietoa. No, tässähän meidän tiedot nyt oliohjelmoinnista on vielä hyvin hatarat, joten ei varmaan ole silleen aivan selvää vielä kaikki asiat, mutta tässä lähtee liikenteeseen. Joo, niin siis lisää teoriaa kaivataan. No pohditaanpas vielä pikkasen. Mitäs ne oliot nyt sitten loppupeleissä on? Kun puhutaan olio-ohjelmoinnista, niin me puhutaan olioista. Me puhutaan luokista, me puhutaan olioista. Eli oliopohjainen tietokoneelma rakentuu vuorovaikutteisten olioiden varaan. Oliot tietää omat tehtävänsä ja osaa suorittaa ne. Poltti osa lämmittää. Se on ihan selvä. Sillä on yksi duuni. Sillä on yksi duuni, se lämmittää. Jos ei se pysty hoitamaan sitä duunia, niin sitten sä potkut. Huonosti kirjoitettu luokka siinä mielessä sitten. Oliot suorittaa niitä omia tehtävää, jos joku toinen olio niitä pyytää. Eli täällä siis meidän kasvihuone pyytää oliolta, että lämmitä. Ja sitten se, tai että mene päälle se poltin, niin sitten poltin menee päälle. Tämä pyytää tältä palvelua. Ja kullakin oliolla on tietysti oma rooli. Kukin olio tarjoaa palveluja ja suorittaa tehtäviä, niin kuin tässä nyt tuli selväksi jo.
Sen lisäksi, että oli jollain tällaista niin kuin toiminnallisuutta, niin niillä on myös jotain tila... Ei kun siis hetkinen. Siis oliot sisältää tilatietoja, eli siis muuttujia. Eli meillä on täällä nyt tämän kasvihuoneen sisällä tämä heat muuttuja, joka on nyt arvossa false, defaulttina tulisi laittaa arvon true. Siellä on myös muuttujana tämä kaas, polttimoolio. Ja oliolla siis on tietysti ihan tällaista tilatietoa, muuttujia. Ihan nämä nyt on tuttuja ohjelmoinnista aiemmilta, eli muuttujat kertoo nyt esimerkiksi tilatietoa. Usein tilatietoa kertoo, joo, nyt mennään ihan sekoiluksi. Mutta sitten tietysti olioilla on myös toiminnallisuutta, metodeja, eli jäsenfunktioita, joilla sillä oliolle tai luokalle määritellään jonkinnäköistä vastuuta kautta tehtävää. Eli siis tässä meillä nyt kasvihuoneella on tehtävää, eli sillä voidaan lisätä lämpöä, kasvihuoneeseen voidaan lisätä lämpöä. Meidän polttimolla on tehtävä, toiminnallisuus se voidaan laittaa päälle tai pois päältä. Näin. Oliohjelmointia kannattaa ajatella sillä, että siinä siis mallinnetaan reaalimaailman toiminnallisuutta. Tämä on erittäin hyvä lähtökohta. Eli me ei vaan rakenneta niinku funktioita sinne tänne, että meillä on funktio, että avaa ovi ja sitten ovi avaantuu, vaan meillä on oviluokka, joka sisältää toiminnallisuuden avaa tai avaudu. Ja sitten meillä voi olla erilaisia ovia. Meillä voi olla vessan ovia, makkarin ovia, autotallin ovia ja niin päin pois. No, ajatellaan roskakoria. Eli mitä toiminnallisuutta roskakori voi sisältää? No, ihan roskakorihan täytyy joskus tehdä. Eli jos meillä on muoviroskis, niin se varmaan jollain jostain tehtaalta puksuttaa. Tai sitten jos meillä on vaikka sellaisesta isosta suolakurkkupönikästä tehty roskis, niin se luodaan siinä vaiheessa, kun siitä leikataan kansi irti, niin silloin siitä tulee roskis. Se on siis sen luokan konstruktio, eli rakennus, rakentaminen, luonti. Roskakoriin varmaankin lisätään roskia, eli sille on käsky, tuota tuosta roskaa ja lisää se itseänsä. Se on ihan selvä. Roskakori täytyy joskus tyhjentää, sillä on myös sellainen toiminnallisuus, käsky, eli tyhjennä. Sitten me, jos meidän roskakorissa on kansi, kaikissa on nyt tietysti joo, mutta jossain on, niin me voidaan kysyä, että onko se kansi auki vai kiinni. Roskakori vastaa siihen. Ja sen lisäksi me voidaan kysyä, että kuinka täynnä se on. Roskakori voi vastata, että puolillaan, tai olen ihan täynnä, olen ylitäynnä, tai olen tyhjä. Ja jossain vaiheessa roskakorin elinkaari loppuu, eli se tuhoontuu. Tämäkin on tietysti sellainen tärkeä juttu. Mitäs muuta sillä roskakorilla voisi olla? Se pitää jonkunnäköistä tietoa sisällään itsestään. No se tietää tietysti sen värin. Roskakoreilla on usein väri. Varmaan tällaisia vihreitä roskakoria nyt tulee ensimmäisenä kyllä mieleen, kun niitä tuolla kaduparrellakin joskus jossain on. Mullahan on täällä itselläni ämpäristä tehty musta roskis. Värikoko, eli siis mahtuuko sinne auto sinne roskikseen vai onko se vain pieni paperiroskis? Sitten se tietää se kannen tila. Esimerkiksi tässä roskiksessahan ei ole kantta, eli kannen tilaa kysyttäessä, niin varmaan ohjelma kaatuu. Huono juttu. Koodataan se niin, ettei se kaadu. No siis, jos roskiksella on kansi, niin sitten voidaan, se roskis itsessään tietää tietysti sen oman kannen tilan, että onko se kiinni vai onko se auki. Jos roskiksen kansi on vaikka kiinni ja se saa käskyn, että ota roskia vastaan, niin se voi ottaa sitä vastaan, kun se kansi on kiinni, jotenka se joko itse avaa sen tai palauttaa sille kutsuvalle oliolle, esimerkiksi ihmisoliolle, että avaappa se kansi ensin. Sen lisäksi roskakori nyt tietysti tietää roskien määrän. Ehkä jopa ne roskat pystyy erittelemään. Riippuu nyt vähän mitä, minkä näköisiä ne roskat on. No, nyt mä oon tässä maininnut jo useampaan otteeseen, että meillä on luokkia, meillä on olioita, mitä ne on. Miten tämä termi eroaa toisistaan? No, roskiksiahan on monenlaisia. Meillä on tämä olkkarin roskis, keittiön biojäteasti ja sitten roskakatoksessa joku valtava iso roskis. Meillä on joku lasinkeräyspiste, sekin voidaan roskiksena pitää.
Mut ne on siis erilaisia, monenlaisia roskiksia, mutta niitä kaikki yhdistetään tuolla yleisellä tasolla samalla tavalla. Eli niihin kerätään jotain roskaa. Eli voidaan käyttää roskakoriluokkaa kuvaamaan kaikkia roskakorioolioita. Olohuoneen roskakori on vain yksi ilmentymä, eli olio roskakoriluokasta. Eli meillä on roskakoriluokka, josta me voidaan luoda uusia olioita. Niin kuin me täällä nyt luotiin tämä, esimerkiksi tuossa luotiin toi kasvihuone, niin samalla tavalla me voidaan luoda olohuoneen roskakori roskakoriluokasta. Sitten me luodaan toinen olio siitä samasta roskakoriluokasta, annetaan sille nimeksi vaikka autotallin roskis. Eli siis olio on luokan ilmentymä, missä on kissa. Kissa on luokka, missä on olio. Olioajattelussa siis keskeistä on tiedon ja toimintojen yhdistäminen, eli roskis sisältää roskiksen toiminnallisuutta. Se ei sisällä auton toiminnallisuutta, se ei tiedä autosta yhtään mitään, eikä auto tiedä siitä roskiksesta. Roskis hoitaa omat duuninsa. Eli tarjoaa omat palvelunsa ja vastaa sille tuleviin viesteihin. Eli viesti voi olla, että siinä annetaan uusi roska ja sitten se ottaa sen sisäänsä. Ja roskiksen ei tarvi antaa tietoa ulospäin, eli se ihminen, joka, tai siis ihmisolio esimerkiksi, joka käyttää sitä roskisoliota, niin se tietää vaan, että sinne roskikseen saa annettua tavaraa. Se ei tiedä, mitä siellä olion sisällä tapahtuu. Ja se olio itse päättää sen tavan, miten se reagoi siihen viestiin pyyntöön, esimerkiksi kannen avaamiseen tai vastaavaan. Sen lisäksi olioajattelussa nyt on keskeistä myös periytyminen, josta enemmän tuossa muutama viikon kuluttua. Nyt tämä luento oli nyt sitten siis tässä.